No hei, me olemme täällä ryhmän luona, jolla ei ole nimeä ja eivät tunnusta mitään kansalaisuutta. Ja täällä on jonkin sortin tasohyppelyä väsäämässä. Ja milläs mallilla tää teidän projekti nyt on tällä hetkellä? No tää nyt on aika pirun hyvälle mallille tullut tässä päivän aikaa. Että täällä on nyt viimeisimmät grafiikat tulossa tosta graafikolta tänne ja sitten on kaikki oikeastaan valmiina siellä koodattuna ja toteutettuna. Ja aletaan vaan tekemään sitten kenttiä sisältöä tähän, niin hyvin menee. Onko teidän projektin ulkoasu ja tarkoitus muuttunut siitä teidän alkuperäisestä visiosta vai onko se pysynyt lähes samana? No se on pysynyt oikeastaan yllättävän samana, että se nyt ei ole muuttunut siitä oikeastaan mihinkään, että me pidettiin alussa melkein tunnin pittainen palaveri, missä mietittiin, että minkälainen peli siitä tulee. Aika samana se on tullut siihen visioon. Vähän ehkä on tullut uusia ideoita, mutta ei ole silleen mihinkään ihmeellisemmin muuttunut. Onko ollut mitään suuria vaikeuksia vai onko ollut ihan mutkatonta tämä pelin rakentaminen? No sinänsä tämä verkko ei ole ollut hirveän hyvin toteutettu täällä, että me ei päästä meidän Dropboxiin käsiksi ollenkaan, että me ollaan jouduttu tiedostoa vaihtamaan noiden muistitikkujen välityksellä, mikä nyt on ehkä vähän vanhanaikaista ja hidastakin verrattuna siihen Dropboxiin. Mutta se saatiin kyllä tänään sitten toimimaan, että ei nyt silleen muuta ihmeellisempää ollut. Onko teillä jo peli ihan pelattavissa vai onko se vielä täysin rakennepohjalla? No sanotaan, että kyllähän tässä pystyy 3 ensimmäistä tasoa pelaamaan jo ja ne on oikeastaan valmiita, että pikkuhiljaa tästä tulee. Joo. Jos nyt päällisin puolin mietitte tätä tapahtumaa, on 2. päivä ja kello on kohta jo 5:30, niin miten noin omasta mielestä ja joukkojen mielestä on tämä tapahtuma edennyt? No se on ihan hyvin mennyt, mitä nyt alussa saattoi olla vähän sellaisia järjestelemällisiä juttuja, että kaikki oli ihan mietitty loppuun, mutta kyllä se sitten saatiin sieltä rutastua loppuun, kun oikein alkoi tekemään. Joo, ja kiitoksia tästä, että sain häiritä teitä ja palaamme ehkä myöhemmin astialle ja toivotamme hyvää onnea ja menestystä tämän projektin kanssa. Kiitos samaa.